Meki sauttaa. No vittu. Onko bensana auki? Ei. Tää on täydellistä elokuvamateriaalia. Vittu, eikä se noin. En mä löytänyt niitä. No kun tuot vitun 800-luvun. Vittu, helvetti. Paljon näistä vitus miekka. Miten vitus näissä on ollut tässä joskus? Mitä vittua? Nopea täytän tän takaa. Ei halua polkea kun tämä ei ole suorana. On se varmaan. Minkälainen? Oi saatana. Miksi? Vittu mulla on mennyt nauha perseelle. Sitä vaan vetää. Ei se tietenkin enää toimis. Saatana. Niin saatana. Ai jaa. Sitten. Vittu toi kanssa. Vittu toi kyllä hieno. Ai jaa. Mitä vetää? Stop. Ei olekaan. Nyt. 4. Sen saa nähdä sitten. Pistetäänkö suoraan? Nosta. Joo toimii, mulla toimii jarru. No niin. Mies saatana. Tästä on joku tunti juttu kyllä meille vielä. No ai jaa. Tää Joona. Oi vittu. Mä en polje. Vittu sä oot menossa. No niin. On kyllä vitu hullu. On niin. No nyt kun ollaan ainakin 300 ja... Toinen lähtö. Okei nyt oli taas, että mä en polje vielä. Artturi on polje. Okei. Tää on vitun vaikeeta, kun edessä ei oo niinku yhtään painoa, mut takana on saatana. Oi saakeli. Polkasu! Polkasu! Se on punariaan! Tää on nyt kahdestaan siitä saakeli. Voi saatana, kun meillä on mennyt takaa paikkaa. Okei, mä oon edessä. Mä pidän jarrulla jo. Voi saatana. Vittu jos ne kaatuu. Mihin vittu ne menee? Moro. Moro vaan. No niin. Mulle sanottiin kuule, että pitää hakea oma pyörä täältä näin. No missäs kuule siellä? Ui vittu siellä. Pätä itsin saa se chingo. Siinä on. No niin. Ui vittu ne vetää kaukana. No niin kova ajo vaan sinne. No niin pojat sanoo, että ne vittu niillä menee kauan, mutta ne vetää jo vittu siellä saatana. No niin, katsotaanko saadaanko kiinni. Vittu pitäis saada isompi voi. No niin, nyt on joku 9 vaihde ylös. No vittu, nyt ollaan 2 vaihdetta ylös, mennään vaan. Jo vittu, meni huisuus, että saat meidät kiinni. Vittu mitä pas. No niin,
No niin vittu. Tää on helppo. No joo varmaan kun siinä ei oo tämmöstä 60 kilon mörssäriä siellä takana. Vittu. No niin täällä on. Poljen koko ajan tasaisesti. No niin siellä on ylämäki mitä sä täytän tehdä. Ui muna jäi jumettu. Nyt Joonan taraa Kalle. Ei voitais paikat. Tarkkaan tälle. Selvä. Mä pitää katsoa sinun vaan poliisin ohjaa. Vittu vedän teet tuonne ojaan. Vedät niitä turkaa. Mä vedän sua nopeammin turkaan. Miks massikka on etupihalla? Miten te voitte vetää noin hyvin tuolla? Joona on niin keskeinen. No joo. Vittu se on vittu paskin paikka. Niin. Se on siinä. No niin ja kotia sitten siitä. Mulla ei taida olla bensaa. Tää näin.